Tervetuloa jälleen Headbangers Trailin matkaan. Nyt on käynyt niin, että mä oon täyttänyt eilen 40 ja sen kunniaksi pandemia parta loistaa poissaolollaan ja aurinko paistaa taivaalta jälleen. Tai ainakin se näytti paistavan sää ennusteissa. No, joka tapauksessa tänään on tarkoitus kulkea Haukanhiedasta Helvetin kolulle ja takaisin. Noin 11 kilometrin lenkki siis. Mutta meillä on muutakin syytä juhlaan, sillä ette ikinä arvoa, kuka on tullut takaisin. Ah, moi! Se on Jarkko! Mitä ai menee? Että. Mitäs tässä? Pitäisikö lähteä vähän katsomaan, miltä näyttää Helvetin järvi? Näin me tehdään. Vanha tarina kertoo, että Ruokkeen isäntä otti omin luvin Sipilän merrasta hauen. Siitä sukeutui kiivas taistelu, jota käytiin niin sanoin kuin aseinkin. Kahakan jälkeen Sipilän noita tuhisi Ruokkeen äijällä. Tästä Helvetin järvestä ei tule haukia niin kauan kuin minun kynteni ovat pehmeät. Näin tapahtuikin, ja vasta aikojen kuluttua kävi hauki seuraavan kerran kenenkään pyydykseen. Ollaan tultu tällaisen Isoruokejärven rantaan. Tässä on ihan kivan näköinen taukopaikka. Tässä hörpätään vähän vettä ja jatketaan vielä pari kilometriä ennen kuin päästään Helvetin kolulle.
Siinä se nyt on. Yli 150 miljoonaa vuotta sitten syntynyt rotkolaakso. Jälleen kerran yksi näyttö siitä, mihin luonto pystyy parhaillaan muovatessaan maasta upeita taideteoksia. Kyllähän tää taas hiljaiseksi vetää. Upea paikka ja kiva olla vihdoinkin täällä. Täällä Hervetinjärven kansallispuistossa on vieraillut paljon ihmisiä jo 1800-luvulta lähtien, jolloin täällä viihtyi muun muassa Kallen Kallela, Runeberg, Sibelius ja Meri Kanto. Nyt meillä on täällä Jarkko Piipari. Mitäs mieltä Morjens. Sä oot Hervetinjärven kansallispuistosta? On tää ihan helvetin siisti. Kyllä mä dikkaan. Täällä on kivat maisemat. Kivasti nousee, mukavia laskuja, vähän jäistä, ei se haittaa. Pito ei ole kengä pois yhtään, mutta pistetään nastat paluumatkalle, niin hyvä tulee. Päästiin helvetin kolun autiotuvalle, tai päivätuvalle itse asiassa. Oli sen verran jengiä tuossa. Ulko tuli paikalla, että päätettiin tehdä. Tulet sitten tänne tupaan. Kokkaillaan tässä ruokaa. Ei viitti oikein änkeä tonne iholle nyt, kun korona-aikaa sitä myöten. Joten fiilistellään vähän aikaa tuvassa, tehdään hyvät safkat. Sen jälkeen juodaan vielä pullakahvit. Ihmetellään ympäristöä ja käydään katsomassa, että miltä se kolu oikeastaan näyttää. Toivottavasti sinne pystyy vähän kiipeämään edes. Aika pirun liukkaa, että on kyllä noi portaat ja niitähän täällä riittää vaikka kuinka paljon. Mutta eikä siinä. Nyt nautitaan olosta. Mennä pirunikin siitä. Oliko hyvä biitsi? Sanoivat, että lähden vaeltamaan. Sanoivat, että hankin harrastus ja perusta YouTube-kanava. Se on hauskaa. He olivat oikeassa. Thank you.
Taas on yksi reissu takana. Kaikki reissut ei aina ole niin eeppisiä tai superjännittäviä. Tällä kertaa käy vähän huono tuuri ton helvetin kolun kanssa. Sinne ei päässyt laskeutumaan eikä nousemaan kovin turvallisesti. Mutta ei siinä, yhtä kaikki jälleen kerran loistava reissu. Ja jokainen kuljettu kilometri luonnossa on ehdottomasti sen arvoinen. Aina olo vaelluksen jälkeen on hyvin euforinen ja rauhallinen ja onnellinen. Tähän on hyvä päättää siis tämä reissu auringon laskuun. Aurinkoa ei paljon tänään saatu, mutta tämä hetki on ihan mielettömän upea. Ja yksi hetkistä, jonka tulee muistamaan ehdottomasti tästä reissusta. Nähdään taas seuraavalla reissulla. Muistakaa tilata mun kanavaa, jos et ole sitä vielä tehnyt, ja käykää heittämässä kommentteja tonne alle. Morjes. Helvetinjärvi takana ja saatiin aivan kympin auringonlasku tuohon loppuun. Että terveisiä vaan sinne Kallen Kallella, että mä voin sitten täkäillä Instassa teikäläistä sitten, kun saan kuvia. Moi.